Mut hei, pikkujäbätkin useimmiten köyhtyy. Ne heitää lanttiin ja siitä vittu iso kiitos. Vähäiset ääret risti vittu siitos. Joo. Räävä suu. Sä paistut niinku mun pekoni ja munat. Rääväsuu iskee läpi niinku juna. Hullut metaforat, putsaa sun korvat. Rääväsuu tulee, väkitemsit heti sorvaa. Joten kannattaa varo, mun 3 metris dildo. Villi on, mitä vittu, mis mun pillit on. Siellä ne piipaa, rääväsuu tulee frikaa, yöstä krippaa. Joten naiset ja vanhukset, kannattaa varo. Mennään pakoon, lukita ovet. Shit. Joo, koko päivän räppäri hanki oikein duuni. Sä pysyt rääväsuus kaukan, koska tiedät on kuumin. Joten pidä suski, rääväsu puskii. Pisteet kiinni, rääväsu iskee kiinni. Joten sun tyttös kävelee luja ja kaukaa. Mutta silti joutuu käydä Herttoniemen kautta. Kannattaa varo, rääväsu. Halo. Ja MC tuli tähän ja jaksaa. Se on a.k.a. oma playeri. Rääväsuu pankiestis lifesaveri. Ja tällä hetkellä Radio Helsingissä. No missä MCt ihan vitun vesissä joo. MCissä on jo Karri ja Rudolfi joo. No Hysä joo. Ja Hysä joo. Ja se on 4.20 vittu väestään mutishow. Jo mitä jengi tulee lavantai todistaa. Jo vengi vittus Rudolfi paikkaa komistaa. Ja somistaa vittu seinissä vittu spermalla. Jo ei kannata Rudolfi yrittää servata. Koska se vetää sut ekalla kierroksella. Jos sä rupeat, se rupee sulle vittu piereskellä. No mun ei tarvii rääbä, Kari puhu mun puolesta. Ei se mitään, Kari tulee on täällä meidän olohuoneessa. Suora Suomesta, MC't Miamista. Puhutaan meistä, puhutaan vitun painavista. Rääväsuu niinku 100 000 tonni. Vitumoinen sonni, minä ja mun räppimonni. Toma ex-vaimo vitumoinen pommi. Niin mä aina sanon, rääväsuu vaan anno. Please, antakaa studio aika. Koska Rudi on taika, kun se freestylaa. Tytöt painaa, silmät kiinni. Ja kuvittelee, oi kun tässä ois Rudin siiti. Oh yeah, no ihan vitun fiiliksissä. Kari kaiken arvaa, mut ei se haittaa se varpaat. Haisee niinku jotkut vitsiturkilaiset. Rääväsuu tulee tänne jauhaa hesias. Jäbä halui saman radio-ohjelmaa. Minkälaisen radio-ohjelman sä tekisit? No se ois 4.20 show ja se tulis 4.20. 4.20 mitä? Siis nyt 24 tietenkin. Nyt päivällä vai? No yöllä. Yöllä. Mitä siellä tapahtuisi? No siellä soitettaisiin hyvää musiikkia ja sit siellä olisi Suomen parhaat räbäyttäjät tietenkin räbäyttäjät. Eli ketkä ne ois? No lähinnä vähäiset äänet ja 4.20 crew ja niin edespäin. Läbä, lubu, kesäiset tävärät. Bitch. Mitä muuta soittaisit? Hyvin ja huono levy. Täs Rudi jatkaa mihin Janne jää. Sä tänään näet parhaimpia äijä täällä. Sä et oo ikinä nähnyt näin hyvän näköisiä. Eikä todellakaan olla mitä vähän pätösiä. Joten tuijota ja samalla vähän opettele. Kun me tulla ja vittu vähän soperelle. Jotain tosi höpö juttui sun tytölle. Ja kohta olla vanhoi tuttui. Niinhän se menee, kiitos ja tulee yleisöstä kannustusta. Ja Janno tulee jotain ammusta. Mitä se ampuu, joten tytöt lärvit kiinni. Koska täällä on lava täynnä helvetin moisi härki. Varsinkin Didi täysi yli pitkä. Ja se on sitkeä, se lähde vittu millään. Irti sun lakanoista, sun pakkaroista. Ja vähäiset äänet tulevan loista. Neidit kävelee ohi. Miten ne tuolla hihittää? Luultavasti yleensä meidät kohtalas kivittää. Mut ei se mua täysin yhtä haittaa. Koska tänään jengi tainu aika hyvin laittaa. Raha meidän kassaan paras lisä maksaa. Koska tarvitaan syödä hyvää safkaa. Mä halun syödä edelleen sitä naudanlihan pihviä. Ihan vitun timmi, ihan ihra täynnä. Vähäiset äänet tulee tänne tekee kivaa jäynää. Kaikille ketkä kuuntelee, kuka halu päästä kieli suutelee. Täällä on Janne valmiina, mut se on vitun kallista sulle. Maksaa 3 € pusu, mut ei se mitään. Hei mä tiedän sun vanha sussu. Aikoinaan seurusteltiin mitä mä sille tein. En mä voi kertoa valjasta et neitsyyden vei. Aika raaka, mut joutu nyt tilitää. Ja tässä vaiheessa sun poika ystävä pillittää. Koska mä tein sille aika vittu ketut.
Vein se vanha kunnon hyvä hillo letu, mut joka tapauksessa turha mitä stressaa. Vähäiset äänet tulee hurmaa koko vitun mesta. Joten kuuntele ja hörrötä korvat auki. Sul varmaan jo jöpöttää, et käytä dödöä. Sen takia haiset niin pahalle. Me tarvitaan rahaa, et pystytään mennä alkoon, et saldo täyttyy. Vähäiset äänet näet täyttyy silloin tällöin. Ja vittu ne on hyvän näköisiä, ei ällöi. Niinku joku vittu lippatukka. Mulla on hihaton nakkipaita, mulla on vähäistä nyt farkkugear. Niitä voi saada sun lähimmästä ghetto ass bootleg kaupasta johonkin 700 € hintaa. Farkut, missä on neonväriset heijastimet. Täs mulla on takki täällä päällä, hemmetin hyvää designia. Done by Vaimo Clothing eli Veera. Yeah! Rockin' the North, oh yeah. Rudi on punaviini siis. Valko. Myöhemmin vähän futisläppää ja vikatunnilla breikkejä ja jotain soulia ja vastaavaa. Muista vähäiset äänet, Lifesaver, Funky ja Stakseli. Tukka, takkatukka, tukka, lippatukka, tukka, takkatukka, tukka, lipidilippatukka, ja kutaan aina jossain vaiheessa, niinku tänäänkin, nyt. Meidän pitää lopettaa, kello lähenee 10. Meillä oli muutama minuutti aikaa, meillä oli studiossa Suomen mestari. Kerro heille jotain. No tyyli takaisin joutu tällä kerran lopettaa. Mut ei se mitään voi tässä vaiheessa jää kappale ja steppaa. Ottaa sun maidaa kuunnella tää ohjelma uudestaan. Koska sä haluut sen kuitenkin kuunnella. Sulle tulee telta pystyyn, tiedätkö minkä takia? Koska niiden rystyne on näillä napeilla, näillä vinyleillä. Vähäiset äänet kuuluu sekä meillä että teillä. Jos sä vaan asut Helsingissä, vähäiset äänet tulee Didi Sampos Wengissä. Mikä on asema 95.2 luultavasti useampaakin halusit kuulla, mut me ollaan ainoita, jotka vaimotta. No ei tasan kaikki, kärsitään silti ilman vaivoja. Vähäiset äänet vitsi nostelee käsipainoja. Nykyään koska alkanut boda, nykyään eikin me enää soda, koska siellä mä en saa palvelua Subarun lippis päällä. Paitsi jos poke on hemmetin jäässä, silloin enpä päästää mut sisään. Mut siihen asti kaikki huutaa lisää. Sampo ja Didi, mistä ja ohjelma. Näyttäkää miten yleisö oikein hitsi kohdella. Koska te ootte ainoa radio-ohjelma. Vähäiset äänet, missä kaikki vellat. No uima rannalla, Herttoniemen rannassa. Vähäiset äänet, niillä on vitsi kaula pannassa. Sampo ja Didi, soittakaa sitä mitä mä haluun. Vähäiset äänet yleisö sisään valuu. Siis Radio Helsinki yrittää tunkeine, mut me sanotaan niille ei, te ootte pimeit. Niinku jotkut sammuneet laput. Paskimmat metaforat, mut ei se mitään haittaa ampu yli. Niinku yksi ylikäenpesä. Vähäiset äänet kaikista isoin perä. Leväperäisin, retuperäisin. Mä aamuisin mielellään aina heräisin siihen, että kuulen Didi ja Sampo, kaksi varsinaista kotivinyli Rambo, jotka hieroo niitä puukoilla. Näitä vinylejä teitä kitsi ukottaa. Volettaa, sä voit olettaa mitä tahansa. Vähäiset äänet tyyli takaisin varastaa. Vie ne sinne mihin ne kuuluu. Eli Radio Helsingin Bootti ja Kukkuluuru. Mä keksin mitä parempaa rimittä mistä, mut ei se mitään tässä välissä. Joutu vielä mainostaa vähäsi ääniä. Vähäiset äänet ikinten väärin. Mikrofoni kohtelee oikein sekä vasemmasti. Vähäiset äänet faksi lähettää teidän studioon. Fanit kysyi missä Rudi on. No joo, tänään se oli radiossa Budi suukulmalla nimellä Vähäiset äänet livenä. Silloin tällöin nyt meni homma katki, mut ei se mitään haittaa 95.2 tyyli takaisin. Oh yeah. Oh yeah. Kuunnelkaa taas ensi viikolla. Kuunnelkaa ihmeessä. Tyyli. Soita apuun mainiot pelastuslaitoksen miehet ja naiset. Tämä on Radio Helsinki 95,2 MHz.